Tänäänkin Kiekko Vantaan riveissä on lukuisia tälle tasolle suhteellisen nimekkäitä kavereita, jotka joko ovat jonkin pääkaupunkiseudun liigajoukkueen kirjoilla ja hakevat pelituntumaa, tai sitten sellaisia kavereita kuten Toni Mäkiaho, jotka antavat näyttöjä mahdollisesti tuleville työnantajille. Mutta seuraavaksi kiinnitetään huomiota kuitenkin Kiekko Vantaan tolppien väliin ja tulikuumaan maalivahtiin nimeltä Mika Norja. Hän on Mika Norja Suomesta. Viime kauden torjuntaprosentti 85, nyt lähes 10 pykälää parempi. Isomiehen kasvu on ollut huimaa. No, hienosti alkanut kausi ja ei voi valittaa. Ja pelejä on tullut, luottoa. Toivottavasti jatkuu sama rata ja saa pelata paljon. Viime kaudella opin muutamia hyviä juttuja, miten voi maalivahti kehittää itteensä. Ja vähän hankkinut itse tietoa, miten veskari voi reenaa vähän paremmin ja tiedän omat kehitysalueeni, niin sieltä varmaan. Mitkä ne isommat kehitysalueet sun mielestä on? Reenasin selkeästi vähän enemmän jalkoja tänä vuonna, että pyrin kehittämään liikettä, että kokoa riittää peittokykyä, niin että saisin vähän enemmän liikettä tonne kaukaloon. 25-vuotiaalla Molarilla on selvät tavoitteet. Tässä nyt ja huomenna. Ainakin nyt just, että saa vakiinnuttua tällä kaudella ykkösveskapaikka, hyvä tasainen kausi ja sitä kautta ehdottomasti isompiin ympyröihin, jos onnistumisia tulee. Niin Läpimurtona Vantaa alkaa NL, 5 kirjainta, Stanley Cup-voitto, Antti Niemen jäljillä. Jaa, sinne on aika pitkä matka vielä, mutta tuo maalivahti pelaaminen on aika, siinä voi nopeasti tapahtua muutoksia ja tavallaan kehittyminen on kuitenkin vielä mahdollista aika pitkälle maalivahdella ja nyt on itse saanut pari viimeistä vuotta vasta oikeastaan kunnolla keskittyä kiekkoon ja kehittyä, niin ei voi koskaan tietää. Jami, taas kerran suomalaismaalivahti, joka tulee aivan puskista ja yllättää kaikki. Joo, tää on mielenkiintoinen juttu, mutta kun taas käännetään tätä hommaa sillä tavalla, että mitä maalivahti joutuu tekemään päivittäisissä harjoituksissa. Torjumaan. Se ottaa yli 200-300 kiekkoa per harjoitus kiinni, joutuu aina laadukkaasti torjumaan. Kenttäpelaajilla on vähän eri juttu, 25 äijää on jäällä, niin ei niitä toistoja tule niin paljon kuin niitä tulee maalivahdelle. Yli 1/3 pelanneista maalivahdeista koko Mestiksessä Norjalla on 1/3 eniten torjuntoja, eli jossain määrin häntä on myös testattu. On testattu ja tietysti on katsonut paljon nyt Kiekko Vantaan pelejä, niin mistä ne laukaukset tulee, niin siinä se suuri ero on. Kiekko Vantaa pelaa sillä tavalla tiiviisti omalla puolustusalueella. Laukaukset tulee sinivivan tuntumasta, pienistä kulmista. Okei, nekin pitää totta kai torjua, mutta maaliedusta pelaamisessa Kiekko Vantaa on siivonnut kiekkoja hyvin pois. Eli kertoo siitä, että puolustus luottaa omaan maalivahtiin. No, kun kerran vastustajan annetaan laukua kaukaa. No, kyllä se tätä just nimenomaan kertoo. Täällä tietysti pienemmässä kaukalossa kun ollaan, niin siniviivaa hiukan lähempänä kuin normaalissa kaukalossa, niin kyllä se luotto on. Ja niin kuin Norja sanoikin, niin itseluottamus kasvaa, saa pelejä alle. Ensimmäistä kertaa pitkästä aikaa pääsee niin kuin näyttämään, että on ykkösmaalivahti.